Näin. Nyt on tallennus päällä ja noin heti pajan jälkeen sitten on tallenteet käytettävissä edelpoi.niin.comista, mutta siitä noin sitten tarkemmin vielä. Jep. Tervetuloa Delfoi pajaan. Minä olen Jukka Tikkanen. Edustan Otavan opistoa, joka on Mikkelin kaupungin liikelaitos Otavian vapaan sivistystyön yksikkö. Täällä on myös toki muitakin. Näin uuden vuosikymmenen kunniaksi juhlallisesti sanoin näin. Haluaako Hannu ja Anttikin siellä nopeasti toivottaa? Voisin tervetuloa toivotukseni. Joo, tervetuloa uudelle Delfoin vuosikymmenelle. Se on kolmas järjestyksessä näitä koulutuksia. Vähän tähän tyyliin. Vau. Olisiko paikallaan tämmöinen lyhyt noin... Anteeksi. Joo, mä katsoin, että Antti noin chattiin laittoi tervetuloa toivotukset, niin mä kiirehdin eteenpäin. Ei huolta. Tässä tulee sama testattu, että onko tässä kuinka monen viive tuota, niin siellä langolla. Okei. Okay. Jatka vaan. Joo. Ne, jotka on ennenkin ollut pajoissa, niin tietää, että me ollaan yli 10 vuotta tai tietää, että meillä on ainakin jo käytössä uutta noin verkkoympäristö. Ajoissa. Me ollaan siirretty Blackboard Collaborateen yli 10 vuoden Adobe Connect-käytön jälkeen. Ja jos tässä on nyt tämmöisiä pieniä kankeuksia, niin pistettäköön sen piikkiin, että tämä on ensimmäistä kertaa tämmöisessä käytössä. Lyhyesti käyn läpi tässä, että mitä tästä löytyy, vaikka tämä käyttöliittymä onkin kovin intuitiivinen, niin siitä huolimatta lyhyesti sanon sen, että tullessasi ainakin Firefoxin käyttäjät ovat sallineet Blackboard Collaborate käyttää mikrofonia ja kameraa, tietää siitä, että ääntä kuuluu. Kun sen avaruudesta löytyy noin perusvalikot, että siellä on oma tila ja asetukset ensimmäisenä vasemmalla ja asetetaan sitten mikrofonin ja kameran toimivuuden. Kun avaa tuon valintaikkunan, niin siellä ylhäällä on näkyy oma nimi ja rooli. Ja siitä kun klikkaa, niin pääsee tarkistamaan sen, että mikrofoni ja kamera toimii. Se kun klikkaa siitä, niin avaa tuonne oikealle tuommoisen valintaikkunan sieltä saa säädettyä ne ja sen oikealle avautua valintaikkunan saa sitten kiinni sieltä vasemman alakulman rastista. Ja äänet toiminta on seuraava ja se on kans tommonen ihan normaali. Kuten myös kameratoiminto seuraavana ja sitten siellä on vielä viittaustoiminto, että kun on asiaa ja haluaa saada äänensä kuuluviin, niin siitä voi viitata. Vasemmasta yläkulmasta sitten avautuu istuntovalikko. Ja se nyt lähinnä sisältää tietoa sitten Collaboratesta ja ehkä oleellisinta on se, että kun päättyy paja tai haluaa pois, niin siellä on poistu istunnosta valinta. Ehkä se tärkein tässä on sitten varsinkin siinä vaiheessa, kun on oma työ esitettävänä ja siihen on olemassa materiaalia tai se on siellä omalla näytöllä se eDelfi auki ja haluaa sitä näyttää, niin valitaan oikeasta alakulmasta avaa Collaborate-paneeli. Ja siellä on ensimmäisenä vasemmalla keskustelu ja
varmaan käyttökelpoisin tässä on se kaikki keskustelut, ja no siitä kun klikkaan, niin näkyy sitten sen, että mitä olemme keskustelleet, ja sinne voi sitten kirjoittaa emojia. Seuraavana siinä on sitten läsnäolijat. Voi katsella, ketä kaikkia täällä on. Meitä on mukavasti paikalla. Ja ehkä noin oleellisin on sitten toi siinä vaiheessa, kun tosiaan on sen oman esityksen vuoro, niin tuo jaa sisältöä -valikko, jossa noin voi jakaa tyhjän valkotaulun, vaikkapa havainnollistamaan esitystä. Varmaan, että käytetympiä tulee olemaan tuo jaa-sovellusnäyttö. Eli siitä voi sitten valita esityksen sellainen välilehdeltä, jotka on siellä nimettyinä, tulee listattua siihen, että sieltä valitsee sen välilehden, jota haluaa näyttää sitten muille. Sieltä voi myös vaikka PowerPointissa oleva esityksen kanssa klikata sovelluksessa auki, niin se sitten tulee tuohon jakoon. Tämä on sillä tavalla kätevä, että kun se valitsee siitä, niin itse pystyy operoimaan tässä Blackboardin näytöllä hyvin ja näkee sen esityksen. Siinäkin tapauksessa se tulee välilehdeltä tai sovelluksesta. Sitten on tuo jaa tiedostoja -toiminto. Siltä kun klikkaa, niin siihen avautuu valvojilla ja esittäjillä listaus tiedostoista, joita on tuotu tänne päähuoneeseen. Ja niitä nyt ei kannata lähteä suin päin poistamaan sieltä, kun ainakin esittäjällä taitaa olla oikeudet poistaa sieltä tiedostoja. Mutta sinne saa tuotua tiedostoja joko raahaamalla tuohon alueeseen, mikä sitten avautuu valvojille ja esittäjille, tai sitten sinne voi normaalisti lisätä tiedosto omalta koneelta. Ehkä siinä tapauksessa sitten näitä voi käydä tarkemmin läpi, kun on sama vuoro ja oikeudet, niin siellä sitten valitaan tiedosto ja jaa nyt. Jakamisen voi lopettaa sitten sen esityksen oikeassa yläkulmassa on tuommoinen stop-ikoni, niin siitä saa sitten jakamisen lopetettua. Ja sitten tässä on ihan semmoinen hyvä vinkki, että kun katsoo toisen esitystä, niin sitä näyttötilaa saa enemmän itselle sillä, että sulkee sen collaborative-paneelin sitä oikean alareunan rastista. Vähän sama tapa kuin esimerkiksi Google Meetissä. Sitten tuolla vasemmassa yläkulmassa löytyy myös tämmöinen kuin näytä näyttötoiminnot. Siellä voi lähentää loitontaa, viedä todelliseen kokoon. Yläpuolella on vielä tämmöisiä työkaluja, joilla voi sitten joko tänne piirtää, kirjoittaa. Voittaa. Näin, tämä on siinä suhteessa, tämä on kalvampi vanha tuo Adobe. Mutta tässä ehkä nämä perustoiminnot, niin kuten olemme huomanneet, niin tämä on tämmöinen tyypillinen siitä ei varmaan enempää. Mennään, onko kysyttävää vai mennäänkö pajan ohjelmaan? Varmaan opitaan siellä matkan varrella lisää sitten, kun tulee tilanteita. Muuten äänitaso vaihtelee, että onko siinä sulla suhde mikkiin semmoinen, vai tuleeko se jostain matkan varrelta se vaihtelee? No, tää on... Onko sun luuri päässä? Ja... On luurit päässä. Tässä on testattu moneen otteeseen kaikki nämä audiovisuaaliset välineet, niin niissä ei ole vikaa. Tämä on tunnistamaton ja prosessissa oleva juttu.
toivottavasti ei häiritse. Nyt se selvisi se, että se ei ole esimerkiksi ohjelma sidonnainen koska kodissa se koko ajan täsmentyy. Joo. Mutta ihan nopeasti kohta Hannu ajankohtaisia uutisia, jonka jälkeen sitten mennään ohjelmaan mukaan, että et Mari Hirvonen kertoo Itlan lapsi- ja perhepolitiikan ennakoinnista ja sen jälkeen meillä on varattu tunti aikaa englanninkieliselle osuudelle, mutta mä ymmärsin Antin kommentista, että välttämättä ei puolta tuntia mene, niin sen voidaan vaikka sitten käyttää tulevaisuuspäivänä. Se olisi hyvä, koska meillä tästä alusta on tämä nyt vähän lipsahtaa. Joo. Pitkäksi, että sinne voisi jättääkin vaikka tämä tulevaisuuspäivä kuviointiin siihen kohtaan. Yes, hyvä. Teppo Eskelinen ei ole varmaankaan vielä paikalla, mutta tulee ehkä. Joo, ei. Teppo on luento päällä tällä hetkellä, tulee. Okei, no niin. Kahta. Jep, ja ennen kolmea päästään sitten tutkimuksiin käsiksi. Mutta nyt, Hannu, ole hyvä. Joo, mehän PowerPointia avuksi. Tämä on kyllä näppärän oloinen verrattuna siihen AC:hen, että tämä on selvästi uudemmalla teknologialla. Niin. Siellä ohjaus luki, että meillä on tiedotettavana, että tässä on nyt viime vuoden puolella rakennettiin pitkin syksyä videoita ja ne alkaa olla nyt kaikki valmiit. Löytyy sekä YouTubesta, tuosta ei näy osoitetta, mutta tuosta jo ehkä näkyykin, on meidän Metodixin sivuilla. Metodixilla ollaan sen julkaisu. Joo, se on tuossa julkaistu osoitteessa, joo. Se lukee siellä videot. Kyllä. YouTubessa onhan siellä on, ne kiertyy enemmän tai vähemmän Delphoin ympärille. Mutta siellä on vahva painotus myöskin, jos on pedagogisia harrastuksia, niin niin sovelluskenttä on useimmiten tämä oppimiseen ja koulutukseen liittyvä maailma. Jotenkin kuvauksia eteenpäin, ne liittyy pedagogisesti virittyneet aineistot liittyvät Lapin yliopistotilaukseen, jossa on tämän kevään aikana opettajan täydennyskoulutuksia ja niin on rakennettu aineistot. Viime viikonloppuna oltiin aktiivisia edukamessuilla siellä opinkirjon osastolla tarjottiin tilaisuutta ottaa kantaa hiilineutraaliin kouluun kolmen kysymyksen kautta. Se oli samalla meillä pilotointi QR-anonyymin kirjautumisen osalta. Se piirre tuli valmiiksi alkuvuodesta ja siinä ei havaittu mitään ongelmia. No kolme kysymystä, jotka tuossa näkyy, niin on, mistä kyseltiin, siitä on opinkirjon sivuilla blogipostaus, jossa on niitä tuloksia käsitelty ja näytetty. Voin joskus jossain vaiheessa, jos mieli loppuaikaa, niin sitäkin vilkaista. Ja tarkoitus olisi myöskin, että meidän pitää tämän päivän aikana virittää tämä tulevaisuuspäivän aktiviteetti käyntiin, niin kuin edellisessä pajassa sovittiin. Siinä voitaisiin tätä QR-kirjaa kokeilla. Kerätään vähän nyt pajan päältä ideoita ja aiheita. Saadaan siihen hyvät eväät. Viime vuonna aika näkyvästi oltiin mukana siinä prosessissa, jossa tavoitellaan, onkohan monta tuhatta keskustelua se nyt onkaan sitten yhden päivän aikana käytäväksi. Yksi olisi tämä verkossa käytävä keskustelu. No niin, Jukka vinkkasikin tuonne osoitteeseen. Tämä siis lykkää suoraan kyselyyn kiinni tämä QR-koodaus tai sitten vastaavasti Bitlin kuviolla. Sitten pari ohjelmavinkkausta vielä. Mari pääsee ihan kohta ääneen. Tämä ihan vallottava kuva on oikeastaan johdattu siihen. Siellä olen vielä pyörittänyt tuon valikokohdan innovaatiot esiin, koska sieltä suunnasta tämä lähtee se puhekohta virtaamaan. Sitten meillä on tämä parhaillaan menossa oleva
Tansania-projekti, joka tulee tuossa englanninkielisessä osuudessa hetken päästä heti Marin perään kuvioihin mukaan. Siinä urbanisaatioteemaan tutkimuksen kohteen ja hyvin sofistikoitu kysely käynnissä. Ja vielä riippan tuota Teppoakin sisään. Teppo teki viime vuonna vaihtoehtoisista talousjärjestelmistä tutkimuksen ja siitä artikkelin ja raportin, mutta ehkä suurelle yleisölle tuli tunnetummaksi tämä demokratia utopian ja sen vastavoimat. Teosassa hän käsittelee kyllä niin kuin samaa tematiikkaa, miten me sopeudutaan maailmaan, joka ei perustu pelkästään kasvuun. Minkä näköisiä uskottavia vaihtoehtoisia järjestelmiä voi olla. Ja tuossa Delfo-sovelluksessakin hän itse asiassa niin kuin toteutti sitten sen lopputulema, oli tämmöinen pääskenaario ja vaihtoehtoisia skenaarioita. Hyvin tyypillisesti Delfoit päätyy skenaarioihin ja se oli myös Teppon analyysin niin lopputilanne, mutta siitä sitten kello 2. Mennään ohjelmaan. Mä tyhjennän omat paperit tieltä pois niin, että saadaan uutta tilaa. Turusta. Joo, Turusta. Turusta, tervehdys, hyvää. Tavallaan. Niin. Turusta. Mulla on semmoinen niin kuin moninainen identiteetti, että sieltä Itä-Suomesta, Mikkelistä tosiaan alun perin kotoisin ja nykyään täällä Turussa sitten Länsi-Suomessa asustelen, että ihan en tiedä, että mitä sitten olen, mutta mutta no, sitä tasapainottaa se, että sä käyt Helsingissä töissä. Se on totta, joo, mutta se on aika idässä verrattuna tänne turkulaiseen maisemaan, mutta tosiaan tervehdys kaikille ja olen eka kertaa mukana ja toimin tällä hetkellä ITLAssa, eli itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiössä asiantuntijana innovaatiotoiminnassa. Ja mulla oikeastaan meillä on tämmöinen kaksihenkinen tiimi tässä, kehitysjohtaja Tiina Ristikari on sitten toinen joka toimii mun kanssa. Ollaan yhdessä innovaatiotoiminnan tehotiimi niin sanotusti. Ja kohta kun kaivan PowerPoint-esitystä tuolta esiin, niin vähän kertoo. Nopeasti myöskin ihan ITLAsta ja ITLAn toiminnasta hyvin lyhyesti, mutta sitten enemmän tästä innovaatiotoiminnasta ja sitten lapsi- ja perhepolitiikan ennakointiverkostosta, johon nyt tätä Delfoi menetään sitten on ajatus sitten hyödyntää. Kuuluuko mun ääni ihan ok? Joo, paljon tasaisempaa puhetta kuin Juka. No niin, joo, hyvä juttu. Joo, mutta mukava päästä teidän kanssa työskentelemään ja tänään pystyn olemaan ainakin tuonne 3 asti. Huomenna en valitettavasti pääse paikalle, mutta sitten yritän tulla mahdollisesti sinne Oodiin siihen seuraavaan maaliskuun kaksipäiväiseen työpajaan, niin aina sillä tavalla helpompi, kun tulee vähän muutenkin kuin pelkästään kuvan kautta naamat tutuksi. Eli silloin voidaan suunnitella oikein kunnon töitä. Kyllä, joo, toivottavasti näin. Mutta sillä tavalla tosi innostavaa, että ihan uuden äärellä tässä kohtaa, mutta sen verran vielä sanon, kerettiin tuossa jo muutama sana vaihtaa ennen kuin muut tuli linjoille, että käytiin tosiaan mun kollegan kanssa juuri tuossa Kööpenhaminassa tämmöisessä Experimentation by Design -työpajassa, jonka järjesti Danish Design Institute, ja oltiin siellä päästiin kokeilemaan muun muassa skenaarioiden luomista vuodelle 2050 ja kuultiin siellä muun muassa Rafael Ramirez, tällaista Oxfordin tutkijaa, joka saattaa teille ehkä olla tutumpi sitten tämän ennakoinnin näkökulmasta, mutta tosi antoisa ja mielenkiintoinen niin kuin skenaarioiden luomisharjoitus oli se oikeastaan se koko päivä ja sitten yhdistettiin siihen tätä muotoilu- ja design-ajattelua, tulevaisuusmuotoilua, mikä on myös semmoinen juttu, että mistä ehdottomasti pitää itse ottaa lisää selvää sitten tässä, kun sukeltaa tähän ennakoinnin maailmaan niin sanotusti. Mutta joo, nyt mä kaivelen tuolta PowerPointia esille, niin päästään sitten tähän itse asiaan. Katsotaan, miten se on.
Ei nyt sitten. Se pitää ensin aktivoida ja sitten siellä alhaalla on jaa nyt. Kun se, joo, mä... Niin kun sä menet näytön, jos on tiedot ja sitten jos sä menet näytön jakoon, niin sitten... Joo, mulla itse asiassa äsken näkyi tässä niin kuin sovelluksen kautta, että toi PowerPoint, mikä mulla on auki, niin mä olisin voinut siitä jakaa, mutta tota... Joo, sä voit sen näytön jaolla tehdä, sun pitää valita vaan välilehti, oikea välilehti. Se joo, katsotaan mitä sitten tapahtuu. Mitäpä teille nyt sitten näkyy? Tapahtuu ihan hyviä. No niin, näkyy. No niin, mahtavaa. Joo, eli tosiaan ollaan lapsi- ja perhepolitiikan lapsuuden rakentajat ennakointiverkoston äärellä ja vähän ehkä tuosta lapsuuden rakentajat hashtagista, sillä löytyy siis Twitteristä sitten enemmänkin meidän Itlan toiminnasta, että me ollaan just saatu se niin kuin rekisteröityä meidän tavallaan toiminnan tämmöiseksi tunnistavaksi ylätematiikaksi, jonka kautta sitten muun muassa meidän Itlan johtajuuskoulutusta, ennakointiverkostoa ja sitten meidän haastekilpailu toimii tämän kautta, että jatkossa jos näkyy tämmöinen lapsuuden rakentajat, niin tiedätte, että se on meidän Itlan toimintaa sitten. Mutta ihan lyhyesti tästä Itlasta, itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiöstä, eli voi olla, että me ei olla niin tunnettu vielä ihan kaikille, monet sotkee meitä helposti Sitraa ja sinänsä meillä onkin vähän samantyyppinen niin kuin tausta, että me ollaan, Itla on ollut olemassa vuodesta 1978 ja silloin hyvin pienellä, 87, ja silloin me ollaan niin kuin, perustettu sosiaali- ja terveysministeriö sekä lastensuojelun keskusliitto on meidän perustanut silloin Suomen itsenäisyyden 70-vuotisjuhlavuotena ja silloin tavoitteena oli lapsi- ja lastensuojeluun kohdistuvien tieteellisten tutkimuskokeilu- ja kehittämishankkeiden tämmöinen taloudellinen tukeminen. Ja oikeastaan 25 vuotta siitä eteenpäin niin Itla toteuttikin tätä sitten jakamalla apurahoja ja osallistumalla erilaisiin hankkeisiin. Ja muun muassa vuosina 2013-2017 oli tämä, kun valmistauduttiin koko Suomen 100-vuotisjuhliin, niin tämmöinen Lapset, nuoret ja perheet 100-vuotiaassa Suomessa -ohjelma. Ja siitä muun muassa löytyy YouTubessa aika kiva tämmöinen 100-vuotias Suomi niin kuin video, joka myös Ylellä on itse asiassa katsottavissa mun mielestä siellä arkistoissa. Ja mut sitten vuonna 2017 tosiaan joulukuussa niin eduskunta päätti lahjoittaa Itlalle 50 miljoonaa euroa pääomana, eli nesteen osakkeita. Ja tässä se tulee se yhtymäkohta tähän Sitraan ja tarkoitus oli nimenomaan, että uudistetaan niin kuin Itlan toimintaa ja tässä sitten nyt näytetään PowerPointin Itlan visiosta, eli ajatus eduskunnalla ja myöskin meillä niin kuin Itlana on tämä, että tehdä Suomesta lapsille maailman paras paikka. Ja nimenomaan siten, että meidän toiminta perustuu tähän lapsen oikeuksien sopimukseen ja sitten kuitenkaan unohtamatta sitä meidän 25-vuotista tekemistä sen tieteellisesti tuotetun tiedon ja tutkimuksiin, tutkimusperusteiseen näyttöön perustuvien työmenetelmien tutkimiseen ja implementointiin ja levittämiseen. Että mä toimin itse innovaatiotoiminnassa, niin myös meidän innovaatiotoiminta on tutkimusperusteista innovaatiotoimintaa. Ja erityisesti siis meidän tavoitteena on vauhdittaa lasten ja perheiden palvelujärjestelmän systeemistä muutosta ja pyritään olemaan sillanrakentaja ja tämmöinen ennakkoluuloton sektorirajojen ylittäjä. Eli tehdään sekä niin kuin julkisen puolen kanssa yhteistyötä että sitten muiden toimijoiden kanssa. Ja vaikka tosiaan eduskunnan alainen säätiö ollaankin, mutta ei olla sillä tavalla niin kuin julkinen toimija, vaan ihan itsenäinen tämmöinen innovaatio kautta tutkimussäätiö tässä kohtaa, että yritetään tarkasti pitää niin, että vaikka eduskunnan kansanedustajistosta meidän niin kuin valtuuskunta koostuukin, niin me ei olla kuitenkaan se toimija, joka toteuttaa sitä hallitusohjelmaa,
vaan meillä on oma strategia, irrallinen strategia hallitusohjelmasta, vaikka toki tällä hetkellä siellä paljon yhtymäkohtia onkin ihmisläheisyydestä, lähtöisyydestä ja tästä lupauksesta, uudenlaista vuorovaikutuslupauksesta ihmisten kanssa, että ne niin kuin on semmoisia yläteemoja, jotka kyllä yhdistää hyvin sinne. Ja tässä seuraavassa nyt on vielä sitten näitä meidän periaatteita, joista tähän jo tuossa sitten puhuinkin. Lapset, nuoret ja perheet on se meidän ajatus ja sillä tavalla, vaikka me puhutaan esimerkiksi nyt ennakointiverkoston asioissa, niin lapsi- ja perhepoliittinen ennakointiverkosto, mutta meidän tavoite on kuitenkin se, että ei olisi mitään erillistä lapsi- ja perhepolitiikkaa, vaan kaikessa päätöksenteossa, kaikessa politiikassa niin kuin ratkaisut ja rahoituspäätökset ja muut linjaukset tehtäisiin sillä tavalla, että pystyttäisiin huomioimaan niiden vaikutukset lapsiin, perheisiin. Se on se meidän ajatus ja sitä me yritetään edistää sitten. No seuraavaksi sitten tästä omasta työsarasta, eli meidän innovaatiotoiminnasta. Innovaatiotoiminnassa on siis kolme sellaista pääteemaa, eli tämä haastekilpailu, josta vähän mainitsin. Ja meillä viime vuoden puolella jo käynnistyi ensimmäinen meidän haastekilpailu lapsuuden rakentajat nimeltään. Ja viime vuonna kilpailu haettiin suomalaisia Islannin malleja, eli jo olemassa olevia sellaisia toimintatapoja ja erilaisten niin kuin, yhteisöjen ja yhteistyön aikaansaamaa tällaista hyvää lasten pärjäävyyttä ja arjessa lapsiperheiden ja lasten pärjäävyyttä tukevaa toimintaa. Ja siinä oikeastaan meidän ajatus oli se, että kun tiedettiin, että hallitusohjelmassa on kirjaus, että suunnitellaan tämmöinen suomalainen Islannin malli, eli pyritään saamaan jokaiselle lapselle vähintään se yksi mielekäs harrastus. Meidän ajatus siinä oli se, että me tiedetään, että kunnissa on sellaista tekemistä, jossa on järjestöt ja erilaiset toimijat, myöskin yritykset mukana, jotka niin kuin tekee jo sellaista muutakin kuin pelkästään harrastustoiminnan tukemista, vaan he niin kuin yhdessä toimii sillä tavalla, että paikallisten lasten ja perheiden tarpeita ensin kartoitetaan ja sitten pohditaan, että mitä just tietyn alueen lapset ja perheet tarvitsee sen mielekkään ja hyvän arjen aikaansaamiseksi, niin tällaisia malleja me sitten lähdettiin hakemaan ja tosiaan mun työpari Ristikarin Tiina on tällä hetkellä siinä Suomen mallia valmistelevassa työryhmässä, joka sitten momenttitasolla tuleekin ihan tässä muutaman kuukauden päästä sitten julkaistaan tuolta opetus- ja kulttuuriministeriön toimesta. Tämän vuoden haastekilpailu julkaistaan tuossa helmikuussa ja haastekilpailusta en vielä sen enempää sano, mutta teemana on lasten ja nuorten osallisuuden vahvistaminen päätöksenteossa. Ja nimenomaan kohderyhmänä on sellaiset lapset ja nuoret, jotka muuten on hyvin haastava, ehkä eivät tule kuulluksi ja heidän äänensä ei ole helppo osallistaa muun muassa niin kuin liikuntarajoitteiset tai maahanmuuttajalapset ja nuoret. Siellä on heidän osallistaminen ja äänen kuuleminen niin päätöksenteossa, julkisessa päätöksenteossa on aika haastavaa, niin muun muassa nämä on sellaisia kohderyhmiä ja osallisuus siis teemana. Sitten me rahoitetaan ja tehdään yhteistyötä erilaisten kokeilujen ja selvitysten parissa, eli näiden selvitysten ja kokeilujen tavoitteena on tukea näitä toimivien käytäntöjen innovatiivisia kehittämisprojekteja ja tuottaa sitä tietoperustaa ja tilannekuvaa ja sitten sen perustan päälle lähteä tätä kokeilutoimintaa rakentamaan. Ja muun muassa tällä hetkellä meillä on menossa selvitys muun muassa lapset SIP niin kuin vaikutuksista ja siitä hallinnollisesta niin kuin valmisteluprosessista. Se tehdään yhteistyötä tuossa Tampereen yliopiston ja Jenni Airaksisen kanssa. Ja sitten toinen semmoinen ihan merkittävä selvitys on nämä vaativa hoitoisen teini-ikäiset lapset ja nuoret lastensuojelussa, eli minkälaisia toimivia työmenetelmiä ja kuntoutusmenetelmiä niin kuin siellä,
sekä Suomessa että maailmalla on. Se on kuitenkin sellainen ryhmä, joka tällä hetkellä vastaa lastensuojelun ammattilaisia aika paljon, nämä teini-ikäisenä sijoitetut laatutavoitukset lapset ja nuoret. Sellaisia. Ja sitten tämä kolmas asia, minkä äärellä nyt sitten olen tässä Delfoi-tekemisessä, niin on tämä meidän ennakointiverkosto. Eli me ollaan perustamassa ennakointiverkostoa, että perustettukin ennakointiverkosto jo. Meillä on viime vuoden joulukuussa ollut ensimmäinen tämmöinen Kickstart-tapaaminen, jossa kutsuttiin kokoon tämän Foresight Friday-tematiikan alla sitten nämä meidän 17 vakituista jäsentä, jotka on kuuluu tähän ennakointiverkostoon, ja sitten muita jotka ovat olleet kiinnostuneita lapsia perhepolitiikan ennakoinnista. Ja silloin me tehtiin tulevaisuusmuotoilija Minna Koskelon avulla tämmöistä teemojen kartoittamista. Ajatuksena oli, että me lähdetään työskentelemään sitten näiden teemojen äärellä, järjestetään työpajoja ja kutsutaan sitten asiantuntijoita ja eri aihealueiden parissa työskenteleviä sitten näihin työpajoihin sitä kautta, mutta pelkästään tietenkään me ei niin kuin tämän yhden työpajan tai tulevaisuusmuotoilutyöpajan perusteella toimita, vaan muun muassa esimerkiksi viimeisellä hallituskaudella niin lapsistrategian valmistelussa on tehty ihan valtavan hyvää työtä lapsen aika 20 ja 40, niin sieltä luvusta 2 ja 3 löytyy semmoisia niin kuin tulevaisuusskenaarioita, joita oli luotu, jota muun muassa myös käytetään sitten pohjana meidän ennakointiverkoston työskentelyssä. Ja tosiaan ajatuksena ja tavoitteena meillä tässä ennakointiverkostossa on, että me pyritään rakentamaan yksilöiden ja organisaatioiden ihmisten tulevaisuuskyvyksiä ja vaikuttamaan yhteiskunnan rakenteisiin. Ja pyritään siihen, että ihmiset, jotka osallistuu tähän ennakointiverkostoon, niin voisivat itse sitten toteuttaa ja käyttää myöskin näitä menetelmiä ja tätä tietoa siellä niillä eri yhteiskunnan osa-alueilla, missä he toimivat. Et me ei haluta, että tämä verkosto on sillä tavalla niin kuin suljettu verkosto, vaan että se tieto ikään kuin muhii ensin ja sitten se menee laajemmalle sinne niille eri osa-alueille, missä eri nämä henkilöt toimii. Ja tosiaan tavoitteena on olla toiminnallinen verkosto, eli juuri vaikuttaa siihen, että ihmiset saa menetelmiä toimia ja työskennellä ennakoinnin näkökulmasta omassa työssään. Tavoitteena tosiaan on, että meillä olisi vuosittain aina 2 tai 3 teemaa ja niiden ympärillä rakennetaan nämä työpajat sitten. Ja pyrkimys on myöskin siihen, että me tuotetaan tulevaisuustietoa, esimerkiksi tulevaisuuskatsauksia ja tätä ennakointitietoa sitten päätöksentekijöiden ja lapsi- ja perhepolitiikan toimijoiden käyttöön. Tässä sitten ajatuksia siitä, mitä varmaan kaikki me jaetaan niin kuin oli sitten kyse lapsi- tai perhepolitiikan saralta tai työ- ja elinkeino tai mitä muuta. Kaikilla ja yhteiskunnan niin kuin osa-alueilla tämä pätee varmasti. Seuraavien 20 vuoden aikana maailma muuttuu enemmän kuin kuluneen 200 vuoden aikana. Tästäkin voidaan tietysti olla monta mieltä, mutta tämmöinen ajatus meillä ainakin on. Ja sitten, että mitä tarkoitus on vaikuttaa siihen, että me voitaisiin jo tänään vaikuttaa siihen, että minkälaisessa maailmassa me eletään silloin vuonna 2030 tai silloin 2050. Eli millaisia taitoja ne tulee olla, mitä kyvykkyyksiä päättäjillä tai kansalaisilla tulisi olla ja ketä kaikkia me tarvitaan mukaan siihen, että me pystytään rakentamaan sitä hyvää toivottavaa tulevaisuutta. Näin. Sitten. Eli tässä vielä pikaisesti tämän meidän Foresight Fridayn ohjelma sitten. Me myöskin tehdään innovaatiotoiminnassa yhteistyötä tuon OECD OPSin kanssa. Eli meillä on alkanut tämmöinen Anticipatory Innovation Governance
yhteistyö ja Pirette on juristi, joka on tuosta meidän naapurista, eli Virosta kotoisin, mutta työskentelee OECD-OPSissa tuolla Pariisissa, mutta hän on meidän pääyhteistyökumppani, kenen kanssa tehdään töitä ja tavallaan sen takia halusin tämän asian ottaa tässä esiin, koska tosiaan me ennakointiverkoston lisäksi tehdään tätä OPSI-yhteistyötä ja OPSI-yhteistyö on alkanut Vantaan ja Oulun kanssa. Ja Vantaalla kohderyhmänä tai temaattisena on tämmöinen, eli ajatus siitä, että miten Vantaa voisi muokata omia palveluja ja omaa sitä niin kuin järjestelmäänsä sillä tavalla, että se pystyisi vastaamaan paremmin siihen tarpeeseen, joka tulee siitä, että iso osa Vantaalla muuttavista lapsista, nuorista ja perheistä on tällä hetkellä maahanmuuttajataustaisia. Eli se on se heidän tematiikkansa ja sitten Oulussa taas kohderyhmänä samalla ajatuksella, palvelujärjestelmän niin kuin uudistamisajatuksella on se, että 16-30-vuotiaat nuoret, jotka on joko koulutuksen tai työelämän ulkopuolelle jääneitä, eli toisessa niin kuin tarvitsevat sellaista kokonaisvaltaista tukea sitten. Ja palvelut on aika niin kuin siiloutuneet ja tähän pyritään sitten löytämään siellä Oulussa ratkaisua. Eli sitten missä vaiheessa me tässä ollaan? Eli me ollaan oikeastaan suunnittelemassa ja aloittelemassa meidän ennakointiverkoston työskentelyä. Ja tässä tammi- ja helmikuun aikana meidän tuonne ITVAn sivuille tulee avautumaan ennakointiverkoston oma alasivu, johon sitten kootaan jo olemassa olevaa tietoa ja materiaalia, esimerkiksi STM:n erilaiset ennakointimateriaalit ja tämä lapsistrategian eli lapsen aika 2040 julkaisut. Ja tiedetään, että tosi paljon esimerkiksi nuorisovaltuustot eri puolella Suomea niin myöskin tekee niin kuin ennakointityötä ja ovat tehneet erilaisia julkaisuja. Ja meidän tavoite on nimenomaan koota sitä tietoa tuonne meidän sivuston alle. Ja yhdistää sitä. Ja ehkä meillä Suomessa saattaa olla haasteena se, että meillä on niin kuin eri ministeriöt, esimerkiksi kaikista löytyy tämmöinen niin kuin ennakointiosasto, ja tehdään julkaisuja, mutta sitten tavallaan, että miten me saadaan ne niin kuin, niiden julkaisujen ne ajatukset tai toimintaehdotukset niin kuin vietyä käytäntöön, niin sitä me pyritään sitten ITVAna edistämään. Ja tosiaan tänä vuonna tulee olemaan sitten kaksi teemaa. Sanoisin, että neljästä vaihtoehdosta meillä on sitten tällä hetkellä sellaisia teemoja, mitä valintaa ei olla vielä tehty, mutta esimerkiksi työn ja toimeentulon muutos lapsiperheissä, sitten on alueellinen eriarvostuminen ja kolmantena oli tämmöinen dialogi näiden niin kuin eri tai toisistaan hyvin eriävien näkökulmien kanssa. Ja sitten yksi on tämä globalisaatio ja sen tuomat haasteet lasten ja perheiden elämässä. Se on hyvinkin kompleksinen ja moninainen teema sitten se, mutta näistä neljästä teemasta todennäköisesti nämä kaksi teemaa sitten tulee haarukoitumaan ja niiden ympärille työpajasarjaa tullaan rakentamaan. Ja samalla ajatuksena on tehdä tämän aikaisemman ennakointitiedon perusteella sitten todennäköisesti tämmöistä skenaarioista pohjautuvaa signaalien työstämistä. Ja sitten tullaan tähän Delfoi-asiaan, eli sitten kun ollaan vähän osaavampia tässä Delfoi-työskentelyssä, niin päästään pyöräyttämään tällä meidän ennakointiverkostolla tätä Delfoi-paneeleja ja näin, mutta se todennäköisesti siirtyy myöhempään kevääseen tai tapahtuu myöhemmällä keväällä ja ensi syksyn puolella sitten enemmän. Mutta tällä matkalla oikeastaan nyt tässä sitten ollaan. Eli näin. Ihan en tiedä, käytinkö puolta tuntia ja nyt sana on vapaa, että se mitä en maininnut, niin saa kysyä. Ja jos tuli jotakin ajatuksia, niin nyt saa sitten haastaa ja heittää.
Ei ole kyllä vaikea motivoitua mukaan. Jees, ei todellakaan. Ne on erinomaisen hyvä esitys. Kiitos kovasti. Kovasti näin niin kuin vaarina tätä osaa arvostaa suuresti. Olinkertaisena vaarina. Niinpä. Tätä työtä, mitä teette. Jos jotenkin voidaan olla teille iloksi ja hyödyksi, niin kaikki me teemme. Joo, kyllä mä uskon, että tässä tosiaan me ei olla Tiinan kanssa mitään ennakoinnin ammattilaisia, että me ollaan enemmän tuon substanssipuolen osaajia, mutta ymmärretään tavallaan se ajatus siitä, että me jotain meidän tarvii niin kuin meidän palvelujärjestelmässä ja meidän yhteiskunnassa tehdä muutoksia, jotta meidän tulevaisuus voisi olla vähän erilainen kuin se, että tällä hetkellä esimerkiksi just eilen puhuttiin tuosta, kun toimittaja sattui soittamaan kollegalle ja kysyi, että tämän hetken syrjäytyneiden nuorten määrää, mikä on semmoinen 61 000 ainakin me säätiön laskureiden mukaan, niin tavallaan se on kuitenkin sellainen joukko, että ei me haluta heitä jättää jälkeen, että mutta myöskin sitten taas se toinen näkökulma siihen, että suurin osa suomalaisista lapsista ja nuorista voi tällä hetkellä niin kuin paremmin kuin koskaan, mutta sitten on se pieni 10-20% niin kuin joukko, jolle niitä haastavia, niin kuin arkea haastavia tekijöitä, syrjäytymistä, niin kuin indikaattoreita, niin kasaantuu useampi ja tavallaan, että miten pystytään niin meidän hyvinvointivaltiota ylläpitämään sillä tavalla, että sekä nämä hyvinvoivat nuoret kukoistaisi, mutta se, että tämä pienempi joukko, jolle arki on haastavampaa, niin heidän potentiaali saatais paremmin käyttöön myöskin. Onko teillä nämä teemat tai tämän kevään teemat jo? No, meillä on, niin kuin mä sanoin, noin oli ne neljä sellaista teemaa, mistä nyt vielä haarukoituu, että meillä on ajatuksena se, että me ei nyt pelkästään ihan kahdestaan sitä Tiinan kanssa päätetä, että sitten kun me saadaan ensimmäisen kerran niin kuin ihan tämä 17 hengen niin kuin ennakointiverkosto kasaan, niin sen jälkeen tavallaan tulee se viimeinen sitten, että mitkä ne on ne tämän vuoden kaksi teemaa, minkä parissa tullaan työskentelemään. Niin, luontevalta kuulostaa tietysti, että tämä Delfoi-työskentely kytketään siihen tematiikkaan. Siihen asti, kun se syntyy, niin voidaan käyttää työkalua haltuun. Kyllä, just näin. Ollaan sellainen. Mites aikataulullisesti tämä seuraava paikka on silloin maaliskuun alkupuolella? Meillä on, odotapas nyt, mä kaivan tuosta vähän omaa kalenteria. 12.3. muistaakseni oli, joo, 12.3. on meillä ennakointiverkoston tapaaminen ja maaliskuun, se menee just seuraavalle viikolle, tämä oli siinä just edellisellä viikonloppuna, mutta kyllä me niinku viisaampia silloin joka tapauksessa jo ollaan, vaikka meillä. Silloin me otetaan joku tematiikka kuitenkin, jonka kautta harjoitellaan. Tämä menettäminen osaltaan teknistä, osaltaan se on niin kuin semanttista ja tästä muotoiluun liittyvää sen tunnistamista, että löytää sen optimipaikan, mistä syntyy niin tämmöinen myöskin tunnetta herättävä, herättävä liikkeelle lähtö näihin. Joo, kyllä mä luulen, että ainakin jos se niin kuin jos se kerta on vähän semmoinen testauskerta, jos ei vielä ole saatu lyötyä sitä ukkoon, niin kyllä mä ajattelen, että semmoinen se alueellinen eriarvostuminen voisi olla sellainen, mitä voisi testata ja kokeilla, koska se on aika vahvoilla myös siihen, että mitä me tullaan tekemään. Se on niin iso teema tavallaan Suomessa, että ihmiset ja työt siirtyy osaksi niin kuin tosi paljon kaupunkiin ja sitten taas, että mitä se tuottaa niin kuin asuminen on kallista, niin kuin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, että kaikki ei ole varaa siirtyä sinne, mutta työt on niin kuin tietyn tason suorittava työ on kuitenkin aika paljon ja myöskin asiantuntijatyöt on siellä ja kaikki ei pysty tietyllä tavalla hyödyntämään sitä niin kuin etätyömahdollisuutta ja mitä se tarkoittaa niin kuin lapsille ja perheille ja muutenkin tulonmuodostus, että mistä kaikesta se tulevaisuudessa niin kuin lapsiperheiden tulonmuodostus koostuu. Nämä kaikkihan tietysti liittyy toisiinsa, mutta kyllä. Toinen vaihtoehto, joka tuli mieleen, kun se on seuraavalla viikolla Pajan jälkeen, se tämä kokous, että se
siinä päässä rakennetaan semmoinen demonstraatiokysely, jolla otetaan se ennakointiryhmä ikään kuin kahdella kolmella kysymyksellä mukaan siihen tapaan. Se voisi olla kyllä. Meillä on kuitenkin niin kuin sen 12.3. niin siihen mahtuu kyllä ihan paljon. Tai että me pystytään silloin esittelemään tätä Delfoita ja hyvin niin kuin pyöräyttämäänkin niillä ne muutamat kysymykset siinä jo läpi. Ja sitten ne, jotka ei pääse paikalle, niin pystyy sitten varmasti vietänä, jos jo siinä vaiheessa sitten tehdään näin. Mutta katsotaan, kunhan itsekin tutustun tähän enemmän. Kyllä. Tämä näkyy Markku olevan ilman yhteyttä. Onkohan tämä seuraavat? Me katsotaan, Mari, jos me saadaan aikaa jatkaa tätä, niin voi sopia jatkosta. Jos niin ei tapahdu, niin sitten saa kirjallisia ohjeita tai saa kirjallisia ohjeita, millä valmistaudutaan siihen seuraavaan. Joo, eiköhän me varmaan oteta tässä ihan semmoinen, kun mä pääsen tutustumaan tähän niin kuin alustaan enemmän ja näin poispäin. Sitten varmaan ne kysymykset nousee, niin otetaan sitten varmasti. Me sovittiin, että tässä kuljetaan niin kuin tätä koulutuspolkua pitkin. Joo. Sitten se niin kuin professiotyö käynnistyy siitä sitten ikään kuin päälle tai uppoaa siihen. Just näin. Hyvä. No kiitos. Niin, kiitos mun puolesta ja ihan tosiaan toivottavasti tavataan ihan livenä tässä. Joo. Mittaan. Se on tosi mukava, jos sä pääsit silloin maaliskuussa tänne. Joo. Tekemisen on aina tehokkaampaa, jos ollaan, koska me voidaan niin paljon helpommin tukea ja eriyttää sitten viemään. Muutenhan tässä ollaan niin vuorotellaan aina jonkun kanssa tekemisissä. Just näin. Ja siihen tulee sellaista löysää oman tekemisen kannalta helposti. I think now Mark Steinle from London back into the meeting. Hello, Mark. Can you hear me? Yes. Yes, we can hear you. Can you hear us? Yes, I can. Great. Excellent. Did you have difficulties in joining us? It needed to do a lot of tests, checking connectivities and microphones, and that first didn't work out, but I think in my now it did work. Yes, our experience this far is that this Blackboard Collaborate is a better platform than the Adobe Connect than we used, faster and more stable. But let's see, this is the first time we are using it, so let's see if this read is also London, or where are you at the moment? Fantastic. So I checked your panel in adelphi.org, and it seems you have quite many panelists already answered your research. Would you like to tell us a little bit about what you have done and how does it feel? Yes, thank you. Yes, indeed. I have quite a few, which is nice. It's been a lot of work. I have been, as we discussed previously, I'm just at the end of a startup phase where I have been hiding the answers of individual panelists from each other. So far, people have really just responded like a regular survey. Chance to do first input unbiased, and I'm now over this weekend, today or tomorrow, I want to go into the second stage. So it's something like between a multi-round and a real-time Delphi, but also really based on your experience and your recommendations. So I've been
it's been a lot of work really following up with a lot of people individually, writing back to them, encouraging them to go to the panel. What I struggle seeing at this point, and I don't know whether there's a way to do that, is how many people who appear as having answered the panel, sort of how much they have answered to. I think people can go sort of onto the first page of the panel, but then stop there, leave the panel again, and it will appear as them having answered. So I haven't yet got a sense of how complete it is, but if I'm looking at the amount of answers and comments that I'm getting, obviously I see them sort of dropping off in the course of the panel. So I have many more answers in the beginning and many more comments, and it's getting less and less, which is kind of natural. People start and they spend maybe some time, and after a moment they will stop responding or give up or so. So I'm not yet entirely clear how much they have answered. Also, I'm trying to see the distribution in my expertise matrix. I can extract a graph which gives me the overall distribution, but because each panelist, they can tick as many boxes as they want, mm-hmm. Which may be good and bad at the same time. So I don't know how many people really filled in that matrix, because one have not put any tick in the matrix, and another person may have put 10 ticks in the matrix. So based on the number of answers, I don't know how many people actually did it. And also on the view you're sharing with us now, I think I can't see from people where they have put themselves, which is good in terms of being anonymous, but I can't really assess where people stand that have answered to the survey. So I'm not sure whether there is a way to find out how many people have categorized themselves in the expert matrix. So now I'm about to launch the second stage of the panel. So over the weekend, I will make all the answers and the comments visible to the panelists, and I will tell them, those who have already been answering, please come back and start commenting mainly on the comments that other people did, and please start reconsidering whether you want to modify, change the answers that you have been giving, so that you really get into this learning and exchange process that delves down. So that's going to be quite interesting, how well I can motivate people to go back and give some additional comments. But I think those who have been there, I think there is a fair chance they might actually be curious to see sort of somehow how well they fare in comparison to other people. So that might really be interesting for them. And it's also not the usual thing of having to answer a survey. So that's where I stand at this point. Okay, thank you. Very interesting face you have at the moment, and it's very exciting to see how when you open the comments to others, and how they will respond, and will you get more answers, new comments, or are there people who want to comment? That's very interesting. When I look at your the matrix that the panelists themselves have in a way located themselves, it seems to me quite good the situation. There are quite many competencies
from Tanzania, East Africa, Global South, Universal, SDC as an institution. So, almost in all the boxes, there is some expertise represented, and that is a very good sign. You said before and there are a couple of questions, and I think that the first question was about representability or validity of the research, and I would say that the most important issue is that the expertise that is needed to answer your questions must be as complete as possible, in the sense that it represents the different views that different interest groups and different competence groups might have on the issues you're asking, there are not many arguments that are left outside your research, from that point it looks very promising. And it is true that you can put an X to many places, and that's how it should be. You have to be. You can have very many different competencies, and you can represent several interests. So that you in a way, you are not only in one box, but you can be in many boxes, and that is good. But then use this. You need to, in a way, build your own panel matrix to use this. And Hannu is showing now, I suppose, in the screen how you can do that. There you have a panelist. You have the your own expertise matrix there, and then you can define every panelist to the boxes that they belong to, and it means that you can do the from your point of view the evaluating of the expertise and evaluating of the interest the panelist represents, and you can do that for every panelist, and then when you to get the results out, you can get the results out of every line of the expertise panel and every column of the expertise panel, and therefore you can see how many have answered to the actual questions. But Hannu, if you now put ticks yourself, are you not overwriting what people have been putting themselves? So no. This. You don't overwrite it. No. But Hannu can locate his own expertise. Yeah, that's true. Yeah. I mean, this, for instance, the example of this guy you are, Mr. Speakerman. Mm-hmm. It was the second question in the panel where I showed them the matrix and they've been putting their ticks. If you now are putting ticks here in the back end, Which one is it taking then? The ones that he has been putting himself when he went into the panel, or the ones which I am setting in the management panel? Your definition is the right one. Yes. But where do I get the data? Mr. Speakerman, for instance, how can I see what he ticked himself? You can't. Yeah, it's a little bit complicated and not necessary to do. Yes. So the main. So why main would I then ask that question? Yes. To ask get them the question then. To define the validity of the research. Mm. The manager should know who they are. Yeah. Expertise. Yes. So you know them beforehand because you have invited them to the panel. You have an idea what kind of panelists you invite, what kind of expertise you are expecting from them, what kind of interests do they represent, and that is the decisive factor in here. But then when you ask it as a question,
you in a way have another opinion on how the whole group represents the panel, and through this their answers you can see that they really do represent all these aspects that you have taken into account, and so your research is valid on that sense. Because they know so, themselves I mean, better, to that, it's broader yeah. normally. Okay. I mean, to that level of detail, I'm not able to classify the experts to that level of detail. I have a much less granular, much broader perception of where they classify themselves. So I actually think I should do the analysis based on their self-classification. So I would like to get the results based on where they have classified themselves, because that is much more accurate than what I would put. I think at the moment that is not possible. It is second round, you can change the matrix. So it is. But sorry, is there a way for me? Is there a way for me to see how Mr. Speakerman has classified himself and then introduce that here into the expertise matrix? No, not this way. You cannot, because they are anonymous. The answers are all anonymous. And this is to protect the panelists, that the others cannot recognize who they are, and therefore they can freely answer the questions and comment whatever they like. And that is a very important part of Delphoi research. So. And that applies to all questions you make, also this question. But then, is there any other way to help them define their own expertise? Some other way? So, I mean, if I was now to go through all these people and put their expertise, I'm quite sure probably my result would look quite different from the one I get from the report. So that is going to ask the question, that's going to pose the question, or it's actually going to tell me that I'm wrong. But I have no, then I don't have a way to classify them correctly. What classification is correct? Because when you are manager, you are choosing your panelists, you have probably a very clear view on what kind of panelists you want to have. And their interest, they represent a certain organization, they have work, they have experience from certain organizations, so there are clear interests. And you also, they may have written articles and things, and that can be, there's a clear view on their expertise. So are you telling me that you don't really know who your panelists are? No, I'm making certain assumptions, obviously. Yes. But these assumptions can be right or they can be wrong. And they are telling me, with obviously, I only know a very small, I can only know a very small part of each of my panelists. And they are telling me probably in a much more accurate way where they actually are. And they are validating or falsifying my assumptions. Yes. Yeah, I was Tony here. I was thinking I had more or less the little bit same problem, although the smaller amount of people. But I had made my sort of best guess who they are. I think in your case you have made your best guess and trying to find a sort of a versatile group. And now, if sort of it doesn't matter what any individual panelist answers, because if there's a broader distribution, then it's okay. Then you know that the attitude of your panel is valid. Mm-hmm.
So what is, for me, what is the most interesting comparison that I want to do in the analysis is actually the different rows. I want to see whether people who are from Tanzania, whether they answer similar to the universalists and whether those answer similar to those who actually work in this institution, SDC. So probably for the sake of comparative analysis, it might be most interesting to classify them just by rows. And if I understand correctly, then I would go in and put, yeah, can I somehow do just say they belong in which row they belong and create a report comparison for that? Yes, that is the easiest way. Yeah. If you don't know the real expertise, then that's the easiest way to do it. And you can say that if you look at the, not individual panelists but groups, if you choose the Tanzanian or East Africa group, you can see that from their own point of view, they represent quite well the different competencies. There are number 764363 panelists for each expertise that you have defined. So you don't have to look at individual panelists, but you can look at the groups. Yeah, it's better that you don't analyze the individual panelists because the panelists are anonymous. You cannot put the results so that they can be recognized. It's against the ethics. So when you analyze the groups, then you can say that the groups of Tanzania and East Africa represent quite broadly the different expertises that have been defined. Exactly. Mm-hmm. So the best thing would be to go into the management function and start creating user groups according to the different rows of the user expertise matrix. Yes. Mm-hmm. Yes, and you can go through every panelist and define them through your matrix and it doesn't matter here where you put it. You can also, if you know some competence area well and you know who represent that competence area, then you can put them in the competence area, because then in the analysis, when you start to analyze the groups, you can define the groups either by lines or either by columns, whatever you like. Okay. So, yes. Or both, yes. Just to try it. And if you... for example, the competence group is urban planning design, and you know those very well who do that. You can compare them with the others if you want. That's up to you. And Hannu now showed how you do it. When you go to query results, you filter the results. When you have put them in the expertise matrix, the results, you can then choose the column or the line through which you want to analyze the results, and then you will get the report on those report of the results of that group. Yes. And then I create multiple reports, and I export each of those reports for an existing for a subgroup, and then I analyze those individually and compare the results. Yes. And you can export the results in and combine them. You can combine the tables in Google Sheets or Excel or whatever you use. But to get them out, you have to use Google Sheets. Mm-hmm. Okay. And you can also, when you have all the data in the matrix, the data matrix, you can of course export them to SPSS or some other analysis program, a statistical analysis program, or work with that too if you want. And make graphics. Yes. Yes, and in the Google Sheets or Excel, you can make all the graphics you want. Mm-hmm.
Yes. Good. So I probably could create something like a pivot table. If I export them as to Google Sheets or a CSV, is that just going to be the answers, but not the comments, which would be good because I don't need the comments in the statistical analysis. I think they are both in the sheets, yeah. And you have to choose then from the columns of the sheet which ones you want to have for further analysis. If I untick on the filter page all the comment categories, will it then only export the actual data, yeah, the actual answers, but not the comments? Different categories of comments. I'm not sure. We are not sure. We have to check that out. I think Hannu has made a video for our Hungarian European Union project manager Balázs Valint on how to take the results out and analyze them. I see. Okay. Do you remember? No, I remember. Yes. I can send. It's in English. Yeah. You can send. So Hannu will send you an English video instruction how to do that. Take the results to the Google Sheets. Super. That would be fantastic. Great. I think you have written me an answer by email. I haven't read it yet. If, as you say, if I want to have a snapshot for now, then I just create a copy of yes, the query and hide it, and then I can, mm-hmm, yeah, and then I can keep the main query running and just each time I create a copy of the query, mm-hmm, which I hide. Is that the way? Yeah, that is the way at the moment. Yeah. Okay, good. And your online report comparison function, that is currently also under review. So I can't quickly go into the management administration to quickly see a visual comparison. Mm-hmm. Yes, unfortunately, not. You cannot compare them, but you have to get the results out and then compare what you have gotten out. Okay. Good. Yes. Very exciting situation. Now. Have you planned your managerial activities? How are you going to motivate the panelists to come back to the panel and start commenting others' comments? Well, I have some who actually, I think the point is really, it's actually getting more interesting for them rather than less interesting, because I think it's more exciting to see. They currently, it has just been a survey, like any other survey, but it's more interesting now actually to see how other people have been answering the same question, and how they are arguing. And I think what I want to do over the weekend is to take a few, to find almost the most controversial things, so I can see in the comments, in certain issues, certain statements and so on, where people say, I completely agree, and others say, no, this is not true. So I actually want to find a few really controversial statements or issues. And I want to create something like a mini report and tell them, now you can go back into the panel. You will see how other people have responded, and for instance, and give them some examples and say, there's big disagreement. And you may have been someone who said, I agree completely, or no, this is completely untrue. Go back and see
what other people have been saying and how they have been arguing. So I want to invite them back in by showing them that while they are all really real experts in the field, there is some disagreement and they perceive things quite differently. And I really want to kind of invite them, go and contradict each other, go and fight for your position. And I think that is that is actually more interesting to have a discussion with other experts and see what other experts say rather than having to answer a survey. So let's see whether I can prove that, but whether this is gonna materialize. But I actually think it's easier, I hope it's easier to get them back to the panel. Also, they don't need to write that much anymore, but just they can go and read what other people have been saying and get into an argument. And usually experts like that. Yes, absolutely. That is a great idea to, in a way, raise up the controversies and contradictions in the panelists' comments and answers, and let them fight and argue why they think they the way they do, and why do they think the others are wrong, and why am I right? And through this, you will get in a way a very very large and colorful picture of the issue where the different possible scenarios are present. Yes, exactly. So it's going to be interesting in the next 2 weeks to see whether that assumption I'm having, whether that is right or wrong, and how many people really do go back. Yes, you can also send a different invitation to those who have not yet participated in the panel, even though you have invited them, and tell them also what has happened in the panel, and that they are now open, and you would be very glad if they would come and give their own contribution to your panel. Absolutely. There are some people who might in a way get motivated, who previously did not think it was very very interesting and useful, and may change their mind. Yes, absolutely. I think it is a draw card that I can say there's been 25 panelists who have been answering, and go and see what they did, and then make up your own mind whether you also sort of whether you want to let it go or whether you feel you should actually intervene. I think that's more the question for those who have not yet participated. Yes. Yeah. Yes, that's correct. Yeah. Okay, is there anything else we can do for you at the moment? No, I think that's fine. That's all for now. Thanks for your support. Okay, thank you. Thank you, Mark, for joining. Very nice to hear from you, and all the best luck. I don't think it's a question of luck anymore, though, but good work you are continuing. And hopefully you get great comments from panelists. Thanks. Are you continuing in Finnish? Yes, we are continuing in Finnish. We try to get another English panelist from Buckinghamshire, Matt Draycott, but Matt just arrived from Berlin last night, and he said that he cannot participate today because he has so many appointments. But hopefully in the next workshop. Early March, we will have Matt also here. Okay, good. But now we will continue. I'm so sorry. Okay, good. Then I hook off. Okay. Okay. Thank you. Thanks. Bye. Bye. Paljonko se sai vastaajia? 25 vastaajia, jotka aika hyvin edusti sitä matriisia. Aika harvoin semmoisen peiton saa aikaiseksi tuossa asiantuntijuusmatriisissa, kun hän oli saanut. Se ei ole ihan helpoimmassa päässä ollut tuo kysely kyllä hänellä. Että siinä oli aika monta sivua ohjeita ja aika monimutkaisikin kysymyksiä. Että 8. Sivu oli vasta ensimmäinen kysymys. Kysymys on läpi ja mietin, koska sitten oliko ne sekä Tansaniasta että sitten kansainvälisestä. Oli joo.
on London School of Economics tekee ja tämä on sveitsiläisen säätiön rahoittama projekti, että sillä tavalla niin kuin hyvinkin kiinnostava iso projekti. Että. Joo, on tullut erilaisia vastauksia. Se on vähän vaikea tulkita, siis käyttää kysymystyyppejä, jotka on hankalaa niin kuin suoraan, että on ryhmittelykysymyksiä ja muuta. Mutta tämä on ihan klassinen juttu tavallaan, että se paneelin kanssa tulee vähän hätä, vaikka sä niin kuin harkitusti ne haet, niin sä et ihan luota siihen omaan valintaan, vaan haluaisit ikään kuin sen feedbackina tulevan. Mutta se on niin kuin akateemisessa työskentelyssä se on ehdottoman tärkeää, että se on hyvin tietoinen asiantuntija intressiryhmittely pohjalla. Mä suosittelen teille 2 päivää Kiasmassa on The Visitors. Sitä on kehuttu kauheasti. Hyvä time. Tunti. Kiertää esittelee. Samaa biisiä. Samaa biisiä. Joo, siis mä oon käynyt katsoa, se on ihan upea. Kyllä. Joo, siellä se tunti kuluu aika nopeasti siinä. Kyllä. Se on aika vangitseva noita, vaan se menee vähän. Mä suosittelen, sain kirjan kierrätyskeskuksesta 1 eurolla. Joo. Ja mä rupesin lukemaan tätä ja mä oon täysin myynty. Finlandia voittaja. Niinhän se on. Voitti se on. Että on eurolla tulee, onko se 2 vai 3 vuotta siitä? Joo, tämä on siis käsittämättömän ihana. Tämä täytyy lukassa sitten. Sitten, mutta hei, meillä oli tässä tähän jotain täytyohjelmaa, tai oliko tämä tulevaisuuspaja vai mikä se oli? Joo. Pitääkö kokeilla heti tuosta, että päästäänkö sisään anonymilla? Mä kävin sillä, siellä oli se, mikä oli se koulu. Joo, se oli tuo Eilukamissa. Mä kokeilin tuota, niin pääsit sisään. Joo. Sillä testataan, että kuinka tuore puhelin on, koska se menee Meidän testataan heti, että päästäkö me tästä näin sisään nyt sitten. Joo, tästä on eri kysely. Siellä verkossa myöskin, että kokeilla hakea. Tässä ei nyt haeta muuta kuin ideoita ja aiheita tulevaisuuspäivään, joka on 6.3. Siitä puhuttiin jo silloin alkuun. Mistä repästään kiinnostava tulevaisuuskeskustelu esiin? 2-3 ainakin varmaan. Pannaan viime vuonna, meillä oli useampiakin. Saitko sen? Tämä on tuota niin. Mulla tuli siis tämmöinen. Joo, riittävä uspoin. Mites Pekka, mites Perä sun? Mä näen tuota QR-aa. Onko rikospoliisilla semmoinen puhelin? Ei, sillä voi QR-aa. Vanha tämmöinen kannet. Tämä on suora. Mikä poliisi tätä vaan tuolla koodilla niin sisään. Tähtäilee kameralla. Tähän niinku tähän kyselyyn. QR-koodilla. En. Oletko kokeillut? Mistä se saa? Mistä se vähän riippuu, mikä on se Applen puhelin vai joku muu. Tämä on Apple. Apple musta lukee niinku suoraan, kun kameralla näyttää. Se on vähän niin kuin mulla on oma ohjelma. Sun pitää katsoa, kohdentaa se kamera riittävän lähelle tuohon koodiin ja sitten se kysyy sulta, sinne tulee yläreunaan, tulee, että se liity tänne ja sitten klitsaat siitä, niin sitten se tulee. Tiesittää kyselyyn suoraan. No siellä on OpenAdelphi.org in Safari. Joo. Yes, just se. Ja Androidissa se tulee siihen keskelle sitä. Jos mä tosta vaan näppään. Niin, otat sen kameran esiin sieltä ja otat kameran kuvaa. Okei, toimii. Oli hommattu. Jotkut Androidit vaatii lisää ohjelmaa sitten. Niin, jos niin vaatii. Niin, ja siellä kuulijat voi yhtä lailla siitä QR-koodin puhelimesta. Hyvin vapaamuotoisesti voi laittaa vaan pikkusen aiheita ilmaan, tai sitten jos saatte. Tavella se toimii ihan kameralla, mutta Android vaatii oman sovellukseen. QR-reader on. Sinne voi sitten ehdotuksia laittaa tulevaisuuspäivän väitteiksi. Tämä anonyymi kirjautuminen on aina niin kuin uni, että kun lähtee istunnosta pois, niin sitten pääsee uudestaan anonyyminä sisään. Että sä voit monistaa itse kyllä, mutta pyrkiä vaikuttamaan, mikä on niin. Tulevaisuuspäivän tulevaisuus. Niin.
Joo, tässä on se, että, tähän saa niin kuin näitä kaikki kysymystyyppejä käytetty, eikö näin, että tässä myös tätä kautta, joka tarkoittaa sitä esimerkiksi, jos on kaksi live 2D-kysymyksiä, niin jos on vaikka joku koulutustilaisuus tai kokous tai muuta, jossa halutaan, että otetaan kantaa johonkin asiaan, porukat ottaa kantaa ja perustelee kantaansa, niin se pystyy tätä kautta jokainen kännykällä nopeasti ottaa vain tuossa QR-koodi ja sitten voi kirjoittaa omat näkemyksensä ja ne näkyy suoraan livenä tuolla sitten tuolla screenillä. Tämä on tämmöinen, jota ekan kerran tuossa testattiin nyt, joka aikoinaan kehitettiin tämä Live Delfo-kysymys, niin tekesin innovaatiorahoituksella silloin, kun ei ollut Business Finlandia, niin tekesin innovaatiorahoituksella ja niin nyt se on sitten tuotu mukaan tähän, niin tähän uudistuksen mukana tähän edelfi.orgiin ja nyt sitten on tämä QR-koodi-uudistus tuotu tähän mukaan, jolloin siihen pääsee kirjautumaan niin kuin anonymous suoraan tätä kautta tekee sen koodia käyttämään sitä, joka lisää mahdollisuuksia käyttää tätä EDF:ia, niin paitsi messutilanteissa, niin seminaareissa, koulutuksessa ja vastaavissa ihan todella paljon. Kuka tämä rouva on? Sä olit vähän myöhässä, niin et päässyt vähän esitystään kuulemaan. Niin se on kato Itla on liittynyt keskuuteen. Joo, täältä avasin sen verran mikrofonia, että täältä Hirvosen Mari rouva tai neiti huutaa täältä. Joo, eli Itlan tai itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiön lapsi- ja perhepolitiikan ennakointiverkoston asioissa nyt sitten tänään ekaa tässä. Esittelin tuossa tosiaan pikkusen meidän tekemistä ja sitten muuten en Delfista osaa Delfoista vielä sen enempää sanoa, mutta tutustun ja uskon, että nopeasti pääsen kärryille. Mä kuljen työnimellä rikospoliisi. Mä oon monta vuotta kulkenut poikain perässä. Minä olen niin valtavaa reikioita ja muuta niin, että jotenkin pitää jostain maan pinnalla. Se on varmaan ensimmäinen ja ainoa rikospoliisi. Joo. Se sopii hyvin tämmöisellä koulutuksen arvioijalla, eikö vaan? Eikö se siellä arvioinut oppilaitoksia? Oppilaitoksia lähinnä, joo. Pitäisi nyt nähdä poikaan systeemeitä, että nämä on todella rohkeita ennakkoluuttomia hienoja. Suuri kunnioitus. Joo, eilen tosiaan myöskin oli hauska, että tapasin ensimmäisen ennakointi, mikähän se nyt suomeksi on, anticipatory pirate. Suomi ja englanti ei nyt toimi niin kuin, mutta se oli hauska myös, että nyt löytyy ennakoinnin rikospoliisi ja sitten tämmöinen piraatti, ennakoinnin piraatti oli tuolla Tanskan maalla. Anticipatory piraatti. Joo, kyllä. Loistavaa. Ja sitä Rodriguezin mallista olisi kyllä kiva kuulla joskus vähän lisääkin, että mä katsoin jostain strateginen uudelleenasemointi tai strategic reframing vaikutti tosi mielenkiintoiselta, että jos miettii tällaista niin kuin organisaation kehittämistä. Mäkin äkkiä googlaan sinne, kun ei ollut sattunut eteen, mutta se oli. Joo, se oli kyllä tosi mielenkiintoinen se hän piti siellä niin kuin sen keynote-puheen ja kyllä no totta kai aika paljon viittasi myös tähän Peter Druckeriin tavallaan siitä, että strategia syö kulttuurin aamiaiseksi ja sitä, että mikä innovaation ja niin kuin ennakoinnin suhde sitten tavallaan siihen strategiaan on ja myöskin sitä niin kuin heijasteli sinne kalvoille ja taululle sitä, että meidän ennakoinnit ja ennustukset menee usein niin kuin väärään esimerkiksi just OECD:n ennustusta siitä silloin, kun oli tämä talouskriisi vuonna 2008, niin heidähän niin kuin muun muassa Suomen tavallaan bruttokansantuotteen laskusuhdanteet niin meni ihan niin kuin päin prinkkalaa, eikä me Suomessakaan tietenkään osattu niitä silloin ennustaa, mutta kuitenkin strategia tarvii olla, että me jotenkin pystytään niin kuin suuntaamaan askeleita, niin kuin konkreettisia askeleita johonkin suuntaan, mutta mäkään en ole todellakaan sen enempää nyt kuin yhden puheen häneltä nyt kuullut, mutta ehdottomasti ajattelin, että pitää tuonne työpaikalle ainakin tilata joku hänen opus, että siitä kyllä.
varmasti esimerkiksi tuohon lapsistrategiatyöskentelyyn voisi hyvin olla niin kuin jotakin ajatuksia. Joo, häneltähän on ilmestynyt ihan muutama vuosi sitten tämmöinen kirja kuin Strategic Reframing, ja vilkuilin tässä jo sitä on tullut tuolla ResearchGateista löytyy book review, jonka on kirjoittanut tohtori Adam Gordon, joka on musta niin kuin aika hyvin niin kuin jäsentää sitä, että niin kuin, mitä se pitää sisällään tämä kirja. Mehän on tämän, niin kuin, tämmöisten varsinaisesti isompien tutkimuksien ennakointien lisäksi, meillä on niin kuin yhtenä alueena tämä organisaatioiden kehittäminen ja nimenomaan oppivien organisaatioiden rakentaminen ja siihen tämä systeeminen ote ja lähestymistapa, jonka kautta me katsotaan, että millä tavalla niin kuin itse organisoituu uudelleen, niin tämä löytyy tämmöisiä niin kuin oppivan organisaation kehiä niin myös täältä aika hyvin jäsennettynä, että täytyy varmaan meidänkin Hannu miettiä, että josko me investoitaisiin tähän opukseen. Kiitos tästä vinkistä, ainakin minä olen, Mari, oppinut sinulta aika paljon. Mahtavaa, joo. Se on mukava, kuin myös olen tässä tälle tosiaan niin kuin tosi uuden äärellä, mutta ensin kun kuuntelee vähän ja malttaa niin kuin sulatella, niin sitten voi. Mutta toivottavasti pystytään sitten tavallaan, sitten, kun Tiinakin mahdollisesti liittyy mun kollegajoukkoon, niin tuomaan myös jotakin omia, että varsinkin tuolta nyt tosiaan, kun meillä tämä OECD-yhteistyö myös tässä niin kuin rinnalla kulkee, niin sieltä varsinkin, niin ei oltu ehkä ymmärretty sillä tavalla, että siellä on OECD:llä tämmöisiä organisaatioita, joihin voi ottaa ihan yhteyttä, ja he haluavat auttaa niin kuin jäsenvaltioita niin kuin erilaisissa projekteissa. Et siellä oli niin kuin, muun muassa tämmöinen yksi konsultti, en muista hänen nimeään nyt ulkoa, mutta sanoi, että ihan missä tahansa, niin kuin, muun muassa just tähän ennakointiverkostoon liittyen, niin että missä tahansa vaan niin kuin kysymyksissä ja niin kuin suunnittelussa ja muussa, niin heihin voi ottaa yhteyttä, että he ihan ilmaisiksi auttavat kyllä sitten näissä projekteissa, niin sitten kun saadaan sieltä esimerkiksi jotain vinkkejä tai materiaalia tai niin kuin yhteystietoja tai semmoista muuta, niin ehdottomasti jaan sitten tälle verkostolle myös. Hienoa, kiitoksia. Meillä on muutama muukin uusi osallistujien joukossa, eikö olekin, että en muista Elisa Lintukorpi, että sä olisit aikaisemmin ollut mukana, muistanko ihan väärin. Tehdäänkö äänitesti, että saatko sä olla päällä? Joo, täällä Elisa Lintukorpi tosiaan Forssasta, ja ihan tänä aamuna ilmoittauduin vasta mukaan, ja todella mielenkiinnolla kuuntelen ja mietin, että miten tähän sitten liityn mukaan, että ihan olen tosiaan uusi, ja mahdollisesti tulen huomenna paikan päälle, jos nyt kunto sallii. Lämpimästi tervetuloa. Ja kiva, kun olet mukana jo tänään. Joo, kiitos. Mitäs Jaakko, sinuakaan en suoralta kerätä muista heti. Joo, terve vaan. Mä olen ilmoittaudun kanssa tänään mukaan. Olen tuossa diplomityötä tekemässä tämän kevään aikana ja ajattelin Delfi-kyselyn sitä varten tehdä. Ja tässä nyt kuuntelu oppilaana. Hienoa. Erinomaista. Tervetuloa mukaan sinullekin. Tässä meillä on uusia potilaita, niin annetaanko heti hoito-ohjeita. Tässä on nimittäin näytöllä näkyy viimevuotinen tulevaisuuspäivän homma, joka me tehtiin vuosi sitten pajassa, rakenneltiin. Siinä sopii hyvin myöskin Marille. Siinä käytettiin tämmöistä rakenteista lähestymistapaa. Meillä oli kolme kyselyä, jossa oli 3 + 3 + 4 kysymystä. Tämä sopii oikeastaan sen takia, että siinä käytettiin niin perusjäsentänä tätä kuvaa, joka tuossa keskellä on, että me voidaan tämmöistä systeemistä maailmaa eri kerroksissa tarkastella toimintaympäristön läpi tai sitten sen regiimin läpi, mikä on niin kuin ne vallitsevat normit ja konventiot, joiden mukaan instituutiot pyörii ja niiden instituutioiden mukaan. Sitten alhaalla tapahtuu pureiluja ja innovaatiota. Mario, on jopa tämmöisiä ihmisiä, jotka ovat ikään kuin tämän otsakkeen alla uudistamassa täältä alhaalta.
meidän regiimi käytäntö ja samalla kuin varmaan näihin toimintaympäristön muutoksiin. Me ollaan muutamissa Delfoissa sovellettu tätä kansallisella tasolla tätä ajattelua. Siirrettiin se myöskin tänne. Me tässä kolme tämmöistä toimintaympäristöön liittyvää ajurikysymystä. Sitten ikään kuin regiimin kohdalla me tarkastellaan. Niillä on tyypillistä, että siellä me nähdään asiat aikasarjoina ja ne on tämmöisiä nousevia tasaisia kehityskulkuja ja arvioidaan sitten niiden aikasarjojen tulevaa kehitystä. Ja sitten tämä ehkä, mikä useimmiten liittyy tähän Delfoihin, niin on nämä signaalikysymykset, tulevaisuusväitteet, jotka kuvaa jotain usein yllättävää muutosta nykyiseen asiantilaan ja otetaan siihen kantaa usein todennäköisyyden ja toivottavuuden mukaan, niin kuin tässäkin. Tämä on nyt tämmöinen niin kuin kohdentamattomalle yleisölle tehty kysymys tulevaisuuspäivänä, ja me tätä nyt ei varmaan toisteta tänä vuonna, vaan tehdään muutama. Voidaan tietysti soveltaa tätä kerrosajattelua ja tehdä joku laajempi kysymys ja joku trendinomainen kysymys ja joku signaalikysymys. Niihin me haetaan nyt ikään kuin virikettä niin, että me huomenna voitaisiin vähän keskustella, mitä keskustelua lähdetään käynnistämään. Sitä varten tuo QR-koodikirjaus, johon pääsee kyllä sitten ihan kirjautumallakin. Täällä Edelfissä on, jos mä nyt pudotan tuonne etusivulle, siellä on oikealla puolella ne avoimet paneelit, johon pääsee kuka tahansa. Mites niin se tulevaisuuspäivä on varmaan avoimena paneelina, on, eikö vaan? Niin, niin, jos teitä nyt kiinnostaa, minkälaisia väitteitä siellä viime vuonna siellä tulevaisuuspäivässä on ollut? Niin, no, niin, tämä niin, oli se kotiläksy juuri. Niin, hyvä. Mä olin vähän liian käsimätön. Mutta hyvä, meitä loppuun. Sieltä tulee kohta Teppo niskaan. Ihan hyvä, että ehditään. Ei ollut tuo kysymys. Sen verran täältä huutelen. Toi äskeinen, mitä Hannu näytit, niin oli tosi, tosi mielenkiintoinen, kun jotenkin tuossa nyt just viime päivien aikana noi signaaliasiat, niin kun se kysymys nimenomaan niin kun herätti mun kiinnostuksen. Mutta onko sulla sillä tavalla, kun en vielä ole tälle sivustolle niin tuttu, niin mistä mä pääsen tuolle äskeiselle sivustolle sitten? Onko jotain linkkiä tai muuta tai mitä? Eli paneelin kautta, niinkö? Joo, menet etusivulle. Oletko kirjautunut tänne joskus aikaisemmin? Mä en ole kirjautunut, mulla ei tuonne vielä ole tunnuksia. Eli tunnukset ensin ja sitten. Joo, silloin menet kirjaudut uutena käyttäjänä. Mä lisään sulle saman tien, kun sä oot siellä sisällä, niin sitten oikeuksia niin, että sä voit operoida tässä. Okay. Joo, mutta sieltä vasemmalla. Joo, ja sen jälkeen sulla on tässä oikealla puolella näkyy listaosa paneeleista, jotka on avoimia, johon voi kirjautua niin omilla tunnuksillaan. No ilman niin, mitään muita. Ja se oli se viime vuoden tulevaisuuspäivä. Niin joo, se on tulevaisuuspäivän nimellä ja se tulee olemaan sama paneeli myöskin sitten tulevalle. Siinä me se rakennetaan, mutta siellä on auki nyt ne vanhat kysymykset. Hyvä. Ja käy vastaamassa. Joo, joo. Mahtavaa. Tuntuma ja tämä koskee tietysti myöskin Jaakkoa ja Elisaa. Joo. Tulee tuntuma niin kuin yhdenlaisesta tavasta operoida Delfoin kanssa. Joo, just näin. Loistavaa. Hyvä, kiitos tästä. Sen verran meillä on aikaa, että mä vielä avaan näitä kyselyitä tähän näkyviin. Näkyy näitä eri lähestymistapoja. Täällä on käytetty pientä videoklippiä apuna, kun on tämmöinen tuntematon paneelikunta vielä, että missä kerrotaan, miten vastataan. Sehän on vähän kysymys tyyppikohtaistakin. Tämä näkyy olla myöskin sitten näitä väitteitä, että voi tehdä myöskin videoväitteinä tai sitten käyttää sitä tukiaineistona. Tässä on kaikista yleisin kysymystyyppi on tämä 2D-kysymys, mitä tässäkin käytetään, kaksidimensioinen kysymys. Tällä on kaksi eri esitystapaa nyt Edelfissä, että viime vuonna ei ollut vielä käytettävissä tämä live 2D-kysymystyyppi, jolla tulee sitten tämmöinen pistesijoittelu tuonne, joka on parempi ja kätevämpi tapa, kun me ollaan jossain live-tilanteessa, niin kuin me nyt oltiin edukamessuilla tai jossain seminaarissa tai konferenssissa, jossa äänestetään
juuri sillä hetkellä ja seurataan se äänestyksen kehittymistä ja jakautumista. Tämä on siis yksi ja käytettyyn kysymystyyppi, mutta täällä trendipuolella on erittäin käyttökelpoinen kysymystyyppi. Sillä on oma ohjevideonsa silläkin täällä. Tämä siis perustuu nyt tähän käyrän luomiseen, jossa meillä on historiatieto mukana. Ja sitten asiantuntija määrittää täällä tulevan kehityksen pisteet. Ja täällä on myös vastaukset näkyvissä, näkee myöskin sen, miten muu porukka on reagoinut tähän. Näkee nämä Delfoitahan, se käytetään kvarttiiliajattelut, jaetaan sitä koko ajan sitä aineistoa 4 kvarttiiliin. Se tulee sieltä menetelmän alkuhistoriasta, jolloin yleensä näitä laitakvarttiilin osallistuja pyydettiin vaan ottamaan kantaa perustelemaan se. Se kanta, joka poikkeaa enemmistön näkemyksestä. No joo, nyt lähestyy kello 14 ja täällä mukana. Nopsasti. Niin? Tulko? Joo, varmaan voi heittää tuon linkin tuohon tulevaisuuspäiväpaneeliin tuohon chattiin. Laita sitä, totta kai vielä nopeuttaa tosta, sinne menet. Joo, tuosta pääsee suoraan sinne, se on avoin paneeli. Pääsee myös paneelisten roolissa tutustumaan ympäristöön ja menetelmään, mikä on se koulutuksen ensimmäisen osion yksi tarkoitus. Ja toinen juttu on sitten, että mä nappaan nyt hetkeksi tallennuksen pois päältä ja pistän uudestaan. Joo. Se kertoo siitä, että me halutaan ottaa seuraava esitys ja